No niin, tervetuloa ottelujakseen lehdistötilaisuuteen ja hyvää uutta vuotta kaikille. Loimu avasi vuoden 2012 kotiottelujen osalta 3-1 voitolla San Volleista. Meillä on paikalla nyt joukkueiden päävalmentajat Sami Kurttila ja Tomi Lemminkäinen kommentoimassa ottelun kulkua. Ja aloitetaan perinteiseen tapaan vierasjoukkueesta ja Samin matsi yhteenvedolla. Positiiviset asiat ensin. 10 pelaajaa oli matkassa ja kaikki sai peliaikaa ja 2 hyvää syöttövuoroa oli tuossa eka erässä. Sen jälkeen sitten ei ihan heti tule mieleen, että mitä muuta siinä oli positiivista. Jos joukkue tällä tavalla epäonnistuu näin kollektiivisesti, niin se on kyllä täytyy valmentajaa syyttää, että tämä oli niin kuin minun lyhyen päävalmentajauraa. Selkeästi heikoimpia pelejä, mitä on minun joukkue esittänyt. Että se olisi helppo juttu, jos yksi kaveri siellä epäonnistus pystyisi vaihtamaan, mutta se oli kyllä nyt ihan joka puolella tapahtui näin. Eipä tässäpä sitä allekirjoittanut ottaa kyllä kaiken vastuun pelissä. Että en tiedä tällä hetkellä oikein, että pelin valmistautuminen oli kuitenkin ihan normaali, että eilen tullaan pelipaikalle ja harjoitellaan täällä ja levätään. Ja pidetään sitten videopalaveria vastustajan pelistä, mutta kyllä nyt se, että keskitytään vastustajan pelaamiseen, niin kyllä tällä hetkellä täytyy keskittyä siihen omaan pelaamiseen. Että me ollaan heti pulassa, jos pallo saadaan meidän puolelle toimitettua. Että en voi ymmärtää, että tämmöistä tapahtuu. Tämmöinen nyt tapahtuu ja huomenna sitten uusi peli, uusi päivä. Eletään vaikeita aikoja, ollaan otettu pataan tämmöisiltä meidän päävastustajilta, ketkä on tässä liigan puolessa välissä. Edelleen kaikki on omissa käsissä, mutta kyllähän nyt muutos täytyy tapahtua sitten tavalla tai toisella. Tällainen tämä homma ei voi jatkua. Siinä ensimmäisen erän aikana oli vähän kotiyleisö huolestunut. Että San Volleyn ottelun ennakossakin meinattiin, että teillä on vahva vastaanotto ja hyvä vahva hakkuri onnistuessaan. Ensimmäisessä erässä meni just näin, teillä oli hyvä vastaanotto, melkein 70% ja hakkuri tuntui tappavan kaikki pallot, mitä sai. Mutta onko sinun mitään tuntumaa siihen, mitä sitten eka erän jälkeen tosiaan, kun teidän peli muuttui niin radikaalisti, että vastaanotto mureni aivan täysin sen jälkeen. Siis nimenomaan, että hienosti Tomi oli valmistanut oma joukkueen, syötti kyllä hyvin hyppysyöttömiehet. Meillä oli kyllä aika lailla tiedossakin, että kyllähän tähän aikaan kaudessa jo tietää, että mihin kaverit tykkää syöttää ja minkälaista syöttöä, mutta jalat oli kyllä aika lailla jäässä siinä, että välillä tuli ihan takarajalle hyvää kovaa syöttöä, sitten tuli lyhyyttä ja rajoille, että pojat syötti toisella puolella hyvin, mutta se, että yleispelaajien kaikkien kolme, ketkä siellä kävi pelaamassa, niin jäähän -13 pelaajalla, niin se nyt ei semmoisella voi voittaa. Ja niin kuin tänäänkin näkyy, että 15 pistettä saa erässä, niin kyllä siinä on kaikki katastrofiainekset käsissä. No teillä jatkuu etelän kierroto heti huomenna. Mikäs teillä silloin oli vastassa? Hurrikaani on huomenna vastassa, enempää eikä vähempää kuin sarja vastus. Millä ajatuksin siihen peliin tämän illan jälkeen? No, mitä teette tänä illalla, jotta huomen peli on erinäköistä? No, tämän, niin kuin sanoin tuossa, että palaveri pidetään sen pelin jälkeen ja käytetään nyt tämä meidän yhteistä aikaa, mitä meillä näissä reissuissa on. Ja jokainen saa sitten puheenvuoro vähän ja kuulostellaan, että mitä me tehdään tässä hommassa, tehdään väärin. Että huomenna sarja kärki ja keskiviikkona sitten taas kotipeli Kokkolan Tigereitä vastaan. Että tämä pelin tahti alkaa, ei nyt vielä ole, mutta kohta alkaa olemaan semmoinen, että pitää tehdä valintoja sitten, että missä peleissä kukaankin pelaa. Mutta tämä oli selkeästi tämän viikonlopun meidän ykköstargetti ja sukellettiin aika pahasti siihen. Teet puuttuu koko ajan Ahon Juha. On hän työesteen tekee pois vai mikä? No joo, kyllä. Että me annetaan aika paljon tasoitusta siinä, että me ei pääse kaikki pelaajat näille reissuille. Ja sitten toinen nuorempi hakkuri, Sorvojan Ville, on nyt olkapäävamma on niin paha, että hyvin todennäköisesti on koko loppukauden pois. Että ollaan yritetty kuntouttaa sitä ja viime pelissä pääsi hetkeksi pelaamaan ja pelasi ihan hyvän esityksen, mutta tässäpä meidän miehet on, että no siitä oikeastaan jatkokysymys. Tosiaan teillä on
vähän näitä työongelmia ja muita, yksi loukkaantuminenkin joukkueessa, mutta teillä on vain yksi ulkomaalainen. Oletteko te tammikuun loppuun asti aikaa rekisteröidä uusia pelaajia? Oletteko te kattonut johonkin ulkomaiden suuntaan? No, se nyt on tuota harkinnassa. Mä toivoisin siihen mahdollisimman nopeasti seuraa, johon sitten ottavan kantaa. Että niin kuin itse sanoit, että meillä on yksi pelaaja ja kaikki näki tänä päivänä, että kaikki pääsi pelaamaan, mutta se ei hirveästi luku ottamatta sitä Aitan Samsa hyvää ensimmäistä syöttövuoroa, niin ei se peli hirveästi parantunut siitä, että ohkaisella ollaan, mutta tämä on tiedetty ja itse ollaan tähän lähdetty ja meidän seura hoitaa nämä asiat tällä ja niin sen kanssa on elettävä, että tokihan sitä nyt valmentaja toivoo, että saisi pikkusen enemmän palikoita käytettäväksi, mutta katsotaan nyt, niin kuin varmaan muuallakin, niin se raha ei kasva puussa. Mutta sen suhteen pitää nyt ensi viikolla tehdä sitä päätös. Joo. Hyvä. Lehdistä voi kysyä Samilta vielä hetken päästä, jos jää jotain täydentäviä kysymyksiä mieleen, mutta otetaan tähän väliin kotijoukkueen Tomi Lemminkäisen matsiyhteenveto, että miltä se Loimun penkiltä näytti se peli? No, varmaan just vähän päinvastoin kuin Samille, ettei Kaira. Pelattiin huonosti, mun mielestä pelattiin aika heikosti, vaikka vähän johettiinkin sitä, että se peli ei ollut semmoista rentoa ja vastaanotus oli koko ajan hiukan vaikeuksia, mikä vaikeutti sitten hyökkäyspeliin. Ja sitten tietenkin vastaanotus tuli totaalinen romahdus sitten siinä Samsa Aitan syöttövuorolla ja vähän vielä seuraavallakin. Siihen meni eka erä, lisäksi vastustajan hakkuri pelasi hyvin siinä erässä ja löi hyviä lyönteisiä meidän torjunnan sormista, ettei siinä oikeasti ehkä meidän torjuntaakaan voi syyttää, että löi niin ylhäältä, ettei sormet kestänyt, mutta sitten sen jälkeen saatiin vähän syöttö toimii hyvin ja nostoi irti ja tiivis torjunta. Mun mielestä syöttö torjuntapelissä oli suurimmat erot ja myös mun mielestä ensimmäisen kerran tänä aikana, kun mä oon ollut mukana, meidän puolustuspeli oli sellaista kuin piti ja se otti muutkin puolustuksia kuin Dustinia. Hyökkäyspelissä, Henkka oli vahva hyökkäyspelissä, muilla ehkä hiukan prosentit voisi olla parempia, mutta et siinä me ei hirveästi oltu vastustajia kuitenkaan edellä. Tosiaan me ottelun ennakossa tuo käytiin läpi, että tänään on vastakkain liigan toisiksi ja neljänneksi paras vastaanottojoukkue, mutta nyt tosiaan tänään sitten Sanvolleen vastaanotto 37 ja Loimun vastaanottokin vaan 50 ja Loimun on tuollaista niin kuin aaltoliikettä erien välillä tosi paljon, niin mikäs tähän on syynä? Ja mikä siinä on lääkkeenä? Niin vastaanotto vai? Niitä on vastaanotto aaltoilua. Ensin pelataan huono erä, sitten hyvä erä, huono erä, hyvä erä. No se on vaikea sanoa, että tietenkin sen väliin tulee hyvin syöttöjäkin. Että ehkä tänään oli hiukan, aika hyvin tuli syötöt sen takakentään. Ehkä mä nostan, että oli hiukan liian edessä. Että ei päästy hyvästä asennosta nostamaan, mutta onneksi loppukohdassa saatiin parannettua sitä. Ja oma syöttö taas sitten, että siinä oli mun mielestä enemmän meidän syötön hyvyyttä, että aika hyvin saatiin sinne nostajien väliin ja ne joutuivat pahoihin asentoihin nostamaan, niin saatiin suoriinkin pisteet. Onko se tyytyväinen tuohon Loimun ässien ja virhesyöttöjen suhteeseen, mikä on 14-14? No olen jo, että ehkä 14 virhettä on, ei se ole ihan pieni määrä, mutta jos tulee 14 tässä, niin silloin, jos katsoo vastustajan 3 ja 12, niin on se huikea ero. Mites Sami Koivunen, se on teille tullut kesken kauden? Oletko tyytyväinen kaveri otteeseen? No joo, tänään tietenkin. No hyökkäyspäässä tietenkin oli vähän töitä, että kaksi passia, mutta ihan hyviä syöttöjä hänelläkin ja muutama torjunta. Että tietenkin jäi tuolla hyökkäyspuolella vähän, tai todella vähille töihin, että pelattiin aika paljon muiden kautta. Ihan tyytyväinen ja uskon, että hän parantaa, mutta kun hän pelaa pelkästään meillä, niin ei tarvitse kahden joukkueen peleissä käydä, niin uskon, että peli vielä paranee. Entäs sitten kommentit tämän Kudingerin kohteesta? No, 19 plus 11 on mun mielestä hyvä saldo. Hyökkäysprosentti pitäisi olla jonkun verran kovempi, mutta tietenkin saa vaikeita palloja, ettei aina pysty tappamaan
ja 3 torjuntaa, 3 ässää, ei 2 ässää. Niin ja hän pitkälti ratkaisi siinä toisen erän syöttöputkaa, kuitenkin saatiin siinä iso ero. Joo, loimuottelut jatkuu tosiaan maanantaina Tampereella. Kyseessä on TV-ottelu, eli Urho TV:ltä näkyy 18.30 iskuvolle ja loimu. Ja ei muuta kuin tavoitetaan Sanvolle tsemppiä huomiselle ja huomisilla pitkälle kotimatkalle. Kiitos. Kiitoksia.